se, ehkä mulle se mielettömin tarina, ollaan onneksi saatu siitä palanen elokuvaankin, mutta on ne tietyllä tavalla ne vankilapaot, mitkä liittyy Mariaan, koska siis vankilasta pakeneminen vaatii mun mielestä tiettyä älykkyyttä, pokkaa ja rohkeutta. Niin kaikki se, siis, ja niitä on siis lukuisia, niin puhutaan, että ehkä yleisesti ne vankilapakotarinat on ollut kyllä semmosia poikkeuksellisia. Mulle ehkä se, että sillä oli lemmikkinä kaksi leijonaa. Just se, on ollut semmoinen vähän what? niin kuin meillä kaikilla on kaksi leijonaa. Mutta tämä jatkuu vielä siis siinä, että sit, kun ne leijonat tosiaan kasvoi isoiksi, ihan isoja naarasleijonia, joiden karjohtelu alkoi pelottaa naapureita. Ymmärrettävästi sitten siinä kohtaa siis viranomaiset puuttu asiaan, niin vietiin Korkeasaareen takaisin sinne leijonahäkkiin. Niin musta parasta, että Maria on vaan kävellyt, kun se on mennä moikkaan niitä. Kävellyt sinne leijonahäkkiin, missä on muitakin leijonia. Ja ne on kieltänyt, älä mene, se on varmista. Niin se on vaan mennyt sinne silittelemään. Ja sitten on video, se halailee niitä, me ollaan nähty. Siinä on niitä leijonia. Ja sailee ja halailee. Mutta se liittyy siihen just siihen rohkeuteen ja pokkaan ja semmoiseen. Ja kuolemattomuuteen, että periaatteessa että lapsilla ja teineillähän on semmoinen niin kuin olo, että ne on kuolemattomia. Ja mä ehkä koen, että jotenkin tullut semmoinen olo, että Maria Oakelbumkin niin kuin oli sellainen ikuinen lapsi siinä suhteessa, että silloin pysytään kuolemattomuus. Hänelle ei tapahdu koskaan mitään. En tiennyt yhtään mitään, mikä on aika... Mä veikkaan, että se on monelle ihmisille juuri se tilanne, että harva tietää. Ja ehkä juuri niillä alueilla, jossa Maria on vaikuttanut, niin siellä sitten tiedetään enemmän ja ehkä vanhempien ihmisten keskuudessa. Mutta täytyy sanoa, että mä en tiennyt mitään ja mä olin todella järkyttynyt, mutta samalla hirveän utelias ja kiinnostunut, että mitä ihmettä on tapahtunut. Ja kun eihän tämä ole tosissaan mikään yksittäinen tapaus Suomessakaan, että onhan tällaisia lahkoja ollut kautta aikaan ja eri puolilla maailmaa. Ja jatkuvasti tapahtuu poliittista, uskonnollista ääriliikehdintää ja tuollaisia ryhmittymiä ja karismaattisia johtajia, jotka saa ihmiset suljettua tuollaisiin niin kuin omiin todellisuuksiinsa. Niin, mun mielestä oli vaan tosi hienoa, että tämä tarina kerrottiin. Ja itse opin myös Suomen historiasta tästä pienestä palasesta tosi paljon lisää. En itse, mutta siis sit kun mä oon alkanut puhua tästä projektista esimerkiksi vanhemmille tai ystäville tai semmoista, niin sitten on alkanut kuulla, että se oli ihan kyllä tunnettu henkilö. Mä en tiennyt mitään Maria Oakelbumista. Ensimmäinen kerta, kun hänen nimensäkin kuulin, oli tuottaja Daniel Kuittunen soitti mulle. Sillä tiellä ollaan. Siis semmoinen vähän yllättävä asia, mutta sitten kun miettii, niin ei niinkään, mutta että hän rakasti juhlimista ja oli niin isoja bileitä, missä niin poltettiin tupakkaa ja juotiin alkoholia. Ja siellä oli törkeän hienot tarjoilut. Ja... Niin, että joulut oli kuulemma semmosia niin Fanny Alexander-jouluja. Ja et, niin kuin juhlat oli aina semmosia, siis vähän, niin kuin, vähän epätodellisia jopa. Se piti niin oli... hyvänä niitä seuraajia. Niin se oli ehkä semmoinen tietyllä tavalla yllättävä juttu. Mutta sehän Mariassa olikin niin kuin hiehtovaa ehkä, mikä se stereotypia jostakin lakkojohtajista on se, että tiukat letit ja niin kuin kuri ja harmaat mekot ja kaikki niin kuin kävelee rivissä ja näin, niin, Maria niin kuin musta johti vähän eri tavoin, että se johti semmoisen niin kuin glamourin ja Hollywoodin kautta. Ja sitten ehkä sen niin kuin oman tavan rakasta, niin kuin rakkauden kautta, että sillä tavalla niin kuin, siitä on vaikeinta lähteä semmoisesta. Mm. Niin on vaikea lähteä niin kuin bileistä. Niin. Kun hänellä oli ne leijonat, hänellä oli kaksi leijonaa, jotka sitten jouduttiin antamaan pois myöskin, kun ne alkoi hyökkäillä ihmisten päällä siellä Meilahdissa. Ja näin, jos mä en oo ihan väärässä. Niin, sitten kun hän meni Korkeasaareen, niin hän meni siellä katsomaan leijonia ja hänelle sanottiin, että saa mennä sinne leijonahäkkiin, niin hän meni. Ja hän siellä silitteli ja oli niiden leijonien kanssa. Toi on, että hänellä on ollut jotain aivan ihmeellistä karismaa ja vetovoimaa. Ja myös se, että leijonat on hänen vaikutuspiirissään jotenkin. Siinä niin kuin siihen
alistuneet tai lähteneet mukaan, niin siinä on jotain tosi ihmeellistä. Joo. Kaikki ne tarinat, mitä on kuullut, niin on kyllä tullut selville, että hän on ollut hyvin lahjakas manipuloija ja hän on saanut niin kuin, tahtonsa ja halunsa ja intentionsa perille hinnalla millä hyvänsä ja tota, keinoilla millä hyvänsä. Että, tota, joo, ne on niin uskomattomia juttuja, että se tuntuu, että ne olisi leffakäsikirjoituksesta, mutta kun ne on totta, niin totuus on tässä tapauksessa tarua ihmeellisempää ja samalla myös karumpaa. No mun mielestä se mielenkiintoisin, se on varmaan niin kaikkein vastaus on, että on ne leijonat, että siellä oli kaksi leijonaa. Että en mä ikinä tavannut pitää sen kanssa. Olisi mun kaksi leijonaa lemmikkeinä. No kyllä mun on pakko sanoa, että hänen kykynsä manipuloida ihmisiä teki aina uudestaan ja uudestaan vaikutuksen. Et kaikki nämä useat vankilapaat esimerkiksi on mun mielestä aivan uskomattomia. Ja hänen kykynsä hallita eläimiä, juuri nämä kaksi leijonaa, jotka hänellä oli lemmikkeinään ja sitä valtava määrä koiria. Että kyllä joo, kyllä mä näen hänet ehdottomasti jonkin sortin poikkeusyksilönä, aidosti aika ihmeellisenä, huolimatta kaikista hirmuteoistaan, niin kyllä hänessä on jotain erityistä ollut. Marjan paratiisi, elokuvateatterissa 4. lokakuuta.